Moro! Mä oon Tere tässä tulee mun totuuden mukaan ehdottoman oikeat mielipiteet sukupuolineutraaleista urheilukisoista. Ja siihen samaan syssyy vielä transurheilijoistakin. Nimittäin Hufvudstadsbladet ja sitten Iltalehtikin uutisoi siitä, että Helsingissä järjestettiin 3-6-luokkalaisille lapsille ruotsinkielisissä kouluissa sukupuolineutraalit urheilukisat. Ja aika helposti olisi ollut arvattavissa, mitä tapahtuu pojat rohmua mitalleita ja, ja tytöt jää nuolen näppejä. No toki kyse, kun oli 3-6 luokkalaisista ja murrosiät ei ole vielä kaikilla alkanut, niin, niin, nämä prosentit oli karkeasti niin, että tytöt sai 25 pinnaa mitalleista ja pojat 75 pinnaa. Mutta jos oltaisiin oltu aikuisten sarjassa, niin 100 pinnaa olisi mennyt pojille tai miehille ja naisille ei olisi jäänyt mitään. Ja mun mielestä aika oivallisesti Liikunnanopettaja Niklas Krug tässä kyseenalaisti tätä järjestelyä, että no, et mitkä kannustimet tytöillä on urheilla, jos heidät laitetaan poikia vastaan nimenomaan kilpasarjossa. Ja mä haluan alleviivata, mä puhun nyt kilpailusta koska poilla on tietty etulyöntiasema jo, jo tuota, ja, ja tuota, vie aika paljon motivaatiota se, jos ei pysty kunnolla pärjäämään, kun ei saa kilpailla pelkästään oman sukupuolensa edustajia vastaan. Ja tämän taustalla on tietenkin tämmöinen woke-feministinen uskonlahko, jonka mielestä sukupuolieroja ei lopulta ole olemassa tai jos onkin, niin ne pitää ainakin yrittää jollain tavalla häivyttää ja sitten Helsingin kaupungin hetkinen kasvatuksen ja koulutuksen toimialan pedagoginen asiantuntija Sabina Lumivirta kertoi sitten Helsingin Sanomille, että miksi tämmöisiä kisoja lähdettiin järjestämään. No kyse oli pilottiprojektista. Ja jostain tutkimuksesta, jonka mukaan alakouluikäisten lasten ero urheilusuorituksissa ei johdu todennäköisesti biologista, vaan kasvatuksesta. Ja tässä mä oon toki Sabinan kanssa samaa mieltä, kun puhutaan vaikkapa päiväkotiikäisistä tai ihan ensimmäisistä luokista alakoulussa, niin varmaan näin. Mutta ei sovi kiistää myöskään sitä, että myös niin, sen ikäisillä lapsilla on tiettyjä kehitysbiologisia eroja. Mutta oikeastaan ongelma tulee siitä, kun murrosikä alkaa. Ja, ja tuota, murrosikähän voi alkaa jo ennen ä, yläkoulua. Ä, joten, ja, ja kun mennään nimenomaan kilpailuihin, niin se oikeastaan riittää, että yksi ainoa ä, tuota, kilpailija on saanut sen testosteronin tuoman etulyöntiaseman. Ja silloin käytännössä ä, suurella osalla tytöistä niin, niin menee voittamisen mahdollisuudet. Mutta kun mä ä, puhuin siitä, että. Et, tuota, että kyse on woke-feministisestä ajattelumaailmasta, jonka mukaan sukupuolten välillä ei ole eroja tai ei ainakaan saisi olla ja pitäisi pyrkiä lopputulosten tasa-arvoon. Niin, niin tota, alle, tässä alleviivattiin vielä sitä, että tämmöisiä luistelukilpailuja, sukupuolineutraaleja luistelukilpailuja on jo järjestetty, mutta silloin ä, tuota, poikien voitto oli vielä tätäkin selvempi. Ja, ja silloin oli todettu, että luistelukisa ei ole sellainen, joka toimii ja sitä ei tulla jatkamaan. Mutta jos kertaa ajatellaan, että ne kehitysbiologiset erot on niin merkityksettömiä ja lasten pitää saada kilpailla samassa sarjoissa, niin mitä sillä on sitten väliä, kuinka selkeästi se menee poikien eduksissa kilpailujen voitto. Et eikö tarkoitus nyt ollut sitten toteuttaa jotakin ihan muuta ideaalia kuin sitä lopputulosten tasa-arvoa. No, niin kuin sanottu, me kaikki tiedän mistä tässä on kyse. Ja kuten mä sanoin, niin jo esimerkiksi Mannerheimin lastensuojeluliiton mukaan, niin murrosikä nyt voi alkaa jo esimerkiksi ennen kymmentä ikävuotta, ja kun testosteroni alkaa jylläämään, niin siinä ikävä kyllä kehitysbiologisesti tytöt jää, jää tota, heikommille sijoille. Sille ei, se on biologinen fakta, sille ei varsinaisesti voi yhtään mitään. Enkä malta olla alleviomaamatta sitä, että mun mielestä esimerkiksi kouluissa olisi hyvä urheilla ja liikuntatunneilla olla tasoryhmittäin. Mä en usko, että sillä on hirveästi merkitystä lopulta, että kun on tämmöistä ei-hurjan tavoitteellista liikuntaa, niin etteikö lopputulos olisi parempi, kuin urheillaan tasoryhmissä eikä sukupuoliryhmissä. Mutta nyt puhutaan nimenomaan kilpailusta ja kilpaurheilusta. Ja silloin niillä sukupuolikategorioilla on aika paljon väliä. Ja nyt kun tästä puhuttiin, niin en malta olla puhumatta myös Samalla tästä transurheilusta vuonna 2021 tästä asiasta nousi vähän isompi kohu, kun Laurel Hubbard oli tuolla olympiakisoissa ja hän pääsi ensimmäisenä transnaisena kilpailemaan tuolla painonnosto sarjassa. Ja, ja, mä myöhemmin sitten viittasin myös siitä, että, että, että on poliitikolle hämmentä riski puuttua tähän asiaan, koska no, tämä woke-feministinen hegemonia on niin, tyly ja tiukka ja, ja voimissaan. Ja, ja tämä on mulle tosi moni läheinen sanoja ja ystävät ja kaikki, että, että älä terve puutu, ei ole mitään voitettavaa, ei kannata, sä saat kenkäpolitiikasta politiikasta ja sut saataa syrjää ja saat kenkää ja kaikkea muuta. Mutta niin kuin mä kysyin tuossa tämän vuoden alussa, niin, niin, kuka sitten puolustaa naisia, jos ei me ilman itsesuojeluvaistoa syntyneet miespoliitikot ja, ja Tätä mä ajattelin tässä nyt toteuttaa huolimatta niistä ilmiselvistä riskeistä. No Laurel Hubbard oli, oli yksi tyyppi. Toinen esimerkki on sitten Lia Thomas äh, Jenkkilän äh, uima tai tuolta yliopistosarjojen äh, uimasarjoista ja, ja ennen kuin Liasta tai lia transitioitu, niin hän kilpaili miesten sarjassa tai poikien sarjassa ja ei hirveästi menestynyt. Heti transition jälkeen alkoi tulla ja naisten sarjassa. Ja se on tietenkin herättänyt närää myös sitten kilpasiskoksissa. Ja tässä ehkä vain alleviivatakseni sitä, että mikä ero on siinä, kun saa kasvaa fyysisesti ja biologisesti aikuiseksi mieheksi. Tässä on Alana McLaughlin, Jenkkien, olikohan merijalkaväen entinen sotilas ja kohtuullisen niin, karpaasimaisessa kunnossa vielä ennen transitioitumista. Ja vaikka tässä välissä on varmasti aika paljon estrogeenihoitoja, niin, niin se mitä, on, mitä, aikuiselle miehelle on sen kasvuaikana testosteronin myötä suotu, niin se ei tuosta noin vaan katoa trans- tai estrogeenihoidoilla, vaan, vaan iso osa siitä saavutetusta edusta pysyy vielä transition jälkeenkin. Sulla on to, todennäköisesti pidempi, sulla on ollut enemmän lihasmassaa lähtötasossa ja on myöhemminkin pidempiä lihassäikeitä, kovempi luutihös ja niin edespäin. Ja niin edespäin. Ja alleviivatakseni sitä, mikä ero aikuisella miehellä ja aikuisella naisella on ja, ja niistä eroista, mitkä syntyy jo silloin ihan murrosvaiheen alkuhetkissä, niin, niin Usain Bolt pitää miesten maailmanennätystä sadan metrin pikamatkalla. Juoksussa siis ennätys on 9,58 sekuntia. Naisten puolella Florence Griffith-Joyner pitää ennätystä 10,49 sekuntia, eli siinä on karkeasti sekunti välissä. Ja täytyy huomata, että Griffith-Joynerin tulos on tehty vuonna 1988, eli dopingin kultakaudella. Mutta mihin tällä Griffith-Joynerin naisten ennätyksellä sitten pääsee miesten sarjassa? jaetulle äh, 7206 sijalle. E, siinä on se, se, ero aikuisen miehen ja aikuisen naisen välissä. No vielä alleviivatakseni voima, eroa voimassa, äh, voimanoston Tuottaa, yhteistuloksen ennätys John Haakilla 90 kilosten sarjassa 1022,5 kiloa, naisten sarjassa samassa painoluokassa Samantha Riceilla 702,5 kiloa. Siinä on 320 kiloa ää, välissä. Aika, aika karu. Ja vielä kun puhuttiin äh, tuota, painonnostosta ja olympialaisista, niin naisissa äh, Kiinan Li ven vuonna 2021 äh, niin nosti 335 kiloa painavimmassa äh, yli 87 kilosta sarjassa. Ja miehissä 67 kilosta sarjassa Chen Jun nosti 339 kiloa. Siinä on se, se tota, ero. Ja nämä ilmiselvät biologiset erot on niin ilmiselviä kaikille muille paitsi... paitsi tota, äh, äärifeministeille, että et, useampi ä, lajiliitto on myös kansainvälisesti ä, ruvennut ä, kieltään transurheilijoiden osallistumista ä, kansainvälisiin kisoihin. Ja mä Haluan vielä niin kuin alleviivata, että mulla ei ole transsukupuolisia vastaan yhtään mitään, mutta, mutta nämä biologiset erot on vaan niin merkittävät, että niitä ei voi jättää huomiota. Ja, ja transsukupuolisilla on varmasti ihan riittävän äh, hankalaa elämä muutenkin, mutta, mutta että se ei voi olla minkäänlainen syy pilata äh, naisurheilua. Naisilta. Ja mä, tästä puhuttiin silloin 2021. Mun mielestä se, mitä Suomessa unohdettiin julkisessa keskustelussa käydä läpi, on se, että, että tässä on paljon muitakin tekijöitä kuin tämä Suomen vinkkeli. Kun moni kyseli, että no mitä järkeä olisi miehellä transitiota naiseksi, että pääs, pääsisi naisten kisoihin, niin suomalaisesta vinkkelistä ajateltuna niin ei hirvittävän paljon olekaan järkeä. Mutta niin kuin sanottu, me puhutaan globaalilla skaalalla. Esimerkiksi Teemu Selänen puhu valavuori liveessä silloin mun mielestä hyvin, että esimerkiksi USAssa menestys yliopistosarjoissa, missä melkein missä tahansa urheilulajissa, niin saattaa tulla tuoda sulle ja todennäköisesti tuokin todella arvokkaan yliopistostipendin, mahdollisesti satojen tuhansien eurojen koulutuksen, portin parempaan tulevaisuuteen, isoihin tuloihin, maineeseen kunnia ja niin edespäin. Kun sä tuut jostain äh, getosta tai erittäin köyhästä perheestä, niin, niin mitkä sun riskit lopulta on siinä, että sä ilmoitat näin vaan sormia napsauttamalla, että no hei, mä oonkin äh, nainen ja mun mut pitää päästä kilpailemaan äh, naisten urheilusarjoissa. Ja sitten sä voitat ja tietenkin alat saada stipendejä ja muuta. Sulla ei käytännössä mitään hävittävää, mutta hirvittävän paljon voitettavaa. Ja toinen asia on vaikkapa totalitaristiset valtiot, niin kuin Kiina esimerkiksi tai mikä tahansa muu, muu, tämän tyyppinen valtio, joka keskusjohtoisesti, tai jossa keskusjohtoisesti tehdään päätöksiä siitä, miten urheilijat esimerkiksi treenaa. Ja mä en hetkeäkään epäile, etteikö Tämmöisessä tapauksissa, niin voisi lajijohto sanoa, niin kuin maassa oleva lajijohto sanoi että no sinä olet mies ja sulle annetaan nyt ja sä ilmoittaudut puolen vuoden päästä naisten sarjaa olympiakisossa tai mm kisoissa Ja niin kuin aikaisemmin puhuttiin, kyse on kilpaurheilusta. Yksikin tämmöinen äh, tota, äh, tapaus, jossa vaikka naisten sarjassa biologiseksi tai mieheksi syntynyt biologinen mies, transitioitumisesta on huolimatta saa epäreilua etua, niin se pilaa käytännössä kaikki ne kannustimet ää, naisilta ää urheilla ja, ja tuota, kilpaurheilla niin tavoitteellisesti. Mieti, jos sä oot ollut 10-15 vuotta, oot treenannut kovasti omaa lajia ja sä oot mennyt SM-kisojen, EM-kisojen kautta kohti MM-kisoja ja vaikka olympialaisia. Ja sitten yhtäkkiä kaikkien kaikki niiden vuosien ja sen vaivan ja kovan työn jälkeen jostain puun takaa tulee, tulee tuota, mies, tai miehiksi syntynyt ihminen, joka on kertonut puoli vuotta aikaisemmin, että hän onkin nainen. Ja hän on ottanut vähän estrogeenia, menettää siinä ehkä muutaman prosentin miehiin verrattuna sitä kilpailuetua, ja sitten tulee dominoimaan sitä naisten sarjaa. Juoksee puoli sekuntia on nopeampaa satkun, tai sekunnin nopeampaa, tai no ok, ei sekuntia, mutta nostaa satoja kiloja enemmän kuin sinä, ja niin edespäin, ja niin edespäin. Miltä se tuntuisi, asettakaa ittenne siihen naisurheilija-asemaan, miltä se tuntuu, että sä oot tehnyt tavoitteellista työtä viisi ehkä 20 vuotta. Ja, ja sitten kaikki, se, kaikki, sun mahdollisuudet voittaa kultamitali tai välttämättä edes mitalleita pyyhitään tosta noin vaan pois. Siihen on ihan hyvä syynsä, miksi kilpaurheilussa nimenomaan ei, ää, ei tuota sekoiteta näitä sarjoja. Ja lopulta tässä tyttöjen ja poikien kilpaurheilussa oli se sitten vaikka ala-asteen loppupuolta, niin tässä pätee niin ihan samat lain alaisuudet. Ja Kyllä mun mielestä naisurheilu on sen verran arvokasta, että sitä täytyy kyetä suojelemaan, huolimatta siitä, että, että täällä niin kuntien ja kaupunkien hallinnossa elää tämmöinen vinksahtanut walk-feministinen ajatus lopputulosten tasa-arvosta ja siitä, kuinka sukupuolten välillä ei ole eroa, koska niillä on. Ja se on tässä tämän kaiken homman ja asian ytimessä. Mutta ymmärsitte pointin, pidetään sukupuolisarjat urheilu- tai kilpaurheilussa, se on ihan, ihan tota selkeä asia, ja, ja koululiikunnassa ja, ja muussa liikunnassa, niin varmaan tasoryhmät ja, ja tuota sukupuoliryhmien sekoittaminen voi olla paikallaan, jos oppilaat esimerkiksi sitä haluaa. Ja jos ei, niin ei sitä välttämättä tarvitse myöskään keskusjohtoisesti ruveta pakottaa. Mutta täältä tämän pidemmittä puhetta, tähän palataan ensi kerralla asialle, se on moro.